No niin, täällä ollaan. Duma kädessä. Vähän lintsivä huurunen, mutta kyllä me olutten kanssa samassa lauksi. Ei muuta kuin vainattiin tapaamaan perhettä ja ostamaan leipää ja pientä snäkkiä päiväksi illallisin kautta. Ja mä oon ihan varma, että siellä on myös kavereita siinä paikassa, että se on siellä Boulevardin keskellä se fine dining sveitsiläinen Delia-ravintola, niin se on erittäin suosittu kavereiden keskuudessa myös. 5 kuukautta on ollut pois nyt, niin Dumaa kädessä takaisin. Uudet hinnat, 250 pesoa kaikki kyydit kaupungin sisällä lentokentältä. Niin, otetaanpa uusiksi nyt, että sain traikin lentokentältä 250 pesoa, eli 4 € on niin tämmönen uusi hinta, että ei tarvitse neuvotella, että se on kaikkialle sama hinta. Kuulemma. Ihan ok. Ja nyt mennään tonne Vainatieteen, missä perhe odottelee siellä. Toivottavasti odottelee. On sovittu, että illallisella aloittaa tämä päivä. Tämä on minun palaaminen ja sitten syvä sinä lähtee kämpille. Oi, tossa on tuo miniväni, mikä mä oon hankkinut. No niin. Sellaista. Okei, nyt ollaan täällä paikoilla jo. Boulevardilla ollaan, että tässä on Sans Rival, kuuluisa ravintola. Ja tässä on Vainatti. Se me aina tavataan, kun mä lähden tai mä tuun, niin tässä. Vielä ei näy istumassa perhettä tuolla. Mutta kaikki täällä Boulevardilla on. Ja kotiinpanon kunniaksi otetaan perinteisen antipasta-plättärin, niin siinä on kaikenlaista herkkua. Ja tietenkin perheellä on Jollibeet huoneensa, perhekoosa, 5 ateriaa, paistettua kanariisia ja pastaa siinä. Ja täällä on Delissä, niin täällä on mukava olla, kun täällä voi istutella lihojen kanssa ja miettiä, mitä seuraavana päivänä söisi. Tuolla on nuo kylmä lihat ja sitten on juustot tuolla. Ja erikseen sitten vielä pienempi kauppa sivussa. Se voi ostaa pestoa ja vastaan. No niin, nyt on ensimmäinen aamu täällä Dumakelessa ja tässä samalla paikalla, kun puoli vuotta sitten mun videossa istuu Spanki tuossa, se on kylän tämmönen maskotti. Oikeastaan pysyvä tämmönen hahmo, joka on kulkenut avojaloilla täällä avojaloin 30 vuotta. Niin Honeycombin alakerrassa oltiin yötä tässä Honeycomb hotellissa 1 yö. Oli helppoa, kun oltiin illallisena vieressä Vainatissa, niin mä voi kätevästi kävellä 10 metriä nukkumasta. Ja traisikkelikin olisi maksanut silleen, jos on vuokrata 2 traisikkelia, niin siinäkin on tullut niinku puolet hotellihuoneen hinnasta. Ja väliin hieman lounasta. Uuniperunoita, pekonia voin kanssa. Ja taas on uusi päivä täällä Dumakelessa tai Pagongissa. Tämä on Divine Mercy International Christian School. Tässä on Divine International Christian School tai Divine Mercy, mutta tää on tämmönen yksityiskoulu, missä mun poika Niko aloittaa koulun sitten. Se on 15 päivän tienoilla, 16 päivä. Niin tänään piti viimeinen päivä, milloin voi rekisteröityä. Niin jätin heidät hoitamaan asioita tonne ja otan kaveri ravintolaan syömään. Meri on aika samannäköinen kuin viime kerrallakin, puoli vuotta sitten. Täältä kun sukellusbootti on nyt vastaamassa noita tankkeja täydettäväksi. Joo. Tänään emme vielä uimaan, mutta ehkä huomenna. Okei, mä saavuin tähän uuteen Finbariin. Mitä tuo piippailee? Tää on tämmönen ihan uusi, hieno pampurakennus. Verrattuna edelliseen, niin voisi sanoa, että
ehkä näin 100 kertaa isompi ja kauniimpi. Tää on siis bambun taidenäyte. Mun mielestä tosi hieno. Käypä kattelemassa. Hienolta näyttää kyllä. Tätä rakennettiin varmaan yli vuosia. Mikähän tämän bambuvalmistajan nimi oli? Tää on paikallinen täältä. Voisi laittaa tuo kuvauskenttään, mutta rakentaa bambutaloja ja tämmöstä. Täällä on hieno baari ja tutut työntekijät mulle edellisestä paikasta. Ottiin tämä chef salatin, niinkö. Siinä tulee munaa ja tämmöstä kinkkua. Ja se on 3 euroa. Ja oluen hinta ekaan, niin se on 1,5 euroa täällä muuten pilsseni. Eli semmonen pikkupullo, niin Thaimaassa se oli kalliimpi, 30% kalliimpi. Ja sitten laittiolut löytyy sitä myös Thaimaassa ja nekkara on sitten tumma olut ja super dry on hyvä myös, se on vaan kalliimpi, pikkusen 2 euroa. Ja täällä on hyvät kahvit ja pizzat ja kaikki, varsinkin chicken wingsit, mutta ne on uusinut menun. Et täältä löytyy siis brittiklassikot ja sitten isompaa nälkää myös. Suosittelen Finbaaria kyllä Darwinissa, on tämmönen, ja tuo delikauppansa vastapäälle, pitää käydä tsekkaa vielä tässä ruoan päätteeksi. Ihan kivan näköinen chef salad. No, tosi hyvä oli ja ihan mulle tarpeeksi pieni salaatti, mutta katsotaan hardcockia, niin se sanoo, että sen lempidrinkki on tuo whisky sour, niin täällä löytyy tuo 210 pesoa, eli 3,5 euroa. Otan tuon whisky sour jälkipalaksi. Joo, täällähän niinkö huomaa heti kun tuli Filippiineille jo enemmän säätämistä kuin tuolla Thaimaassa ja suoraan sanoa, että mulla meni jo varmaan 3 tänään palopinna täällä kaupungissa. Nyt on rauhoittunut kun pääsee tämmöiseen kivaan paikkaan, niin se toimii semmosena lääkkeenä tuohon hermosärkyyn. Niin tuolla auringossa ajalla saitti automaattia, niin vasta 3. toimia ja ajaa niin aika kauas ja tuolla iltapäivän ruuhkassa. Ja sitten tapaamaan perhettä tonne kaverin ravintolaan, kun pitää hakea sitä käteistä ensin. Ja sitten ei ole lähellä automaattia toimivaa sellaista. Esimerkiksi se ja sitten SIM-kortin rekisteröinti on oma homma, josta voisi jauhaa kyllä tunnin vaikka. Nyt se meni se hakemus läpi. Mutta saa nähdä meneekö se, siis hyväksytäänkö sitä Suomen passilla ja tämmöisellä. Ja täällä pitää rekisteröidä SIM-korttia, mutta siis ajelin tuolla jonkun tunnin, niin huomasin, että oli nestehukka, niin meni yhtäkkiä litraa vettä, niin kävi vessassa, niin huomasin, että tää on ihan nestehukkainen äijä, ihan keltaista pöntösä, niin whisky souri, maistaanpas. Ai, kun on kyllä raikas. On kyllä niin raikas, että pitääpä opetella tilaamaan tommosta. Ei aina sitä pilsseniä vaan, jos alkoholia juo. Voi. Onpa jäänyt paljosta paitsi. Okei, tultiin tähän deliin nyt. Tää Finbaarissa oli pikkudeli aikaisemminkin siinä vanhassa. Mutta ensimmäisenä mä aion ottaa ainakin juustoa tuolta. Nää on ihan niinkö vissiin tehty paikallisesti. En oo ihan varma kun on birrie vaikka tehty. Mitä sä sanot sä? Niin ei oo tehty täällä Finbaarissa, mutta hyvä, että löytyy tästä ihan kämpän vierestä, niin, tai niin kuin 0,5 kilometrin päässä kämpästä, niin löytyy juustoa ja jogurttia. Jogurttia pitää ostaa myös. Ja sitten täällä on makkaraosasto. Nämä on siis tehty Darwinissa nämä makkarat. Smokehouse Darwin. Onpa hyvä, ei tarvitse mennä mihinkään kaupunkiin jonottelemaan. Että tuolla whisky souri naamaa ja ostaa nyt jäätelöt täältä lapsille ja leivät on tossa myös. Onpa hyvä. Riippumatto tossa myytävänä ja sitten ilmaisia kirjoja nurkassa vissiin voi antaa sinne. Postikortteja, matkamuistoja. Joo, näitä on kiva kuvata näitä merietanoita eli nyyribrändsejä niin tuolla uudella kameralla, kun pääsee tuonne veteen. Täällä on aivan älyttömän laaja tuo meren elävien kirjo. Grillikastikkeista lähtien on kotitekosta vodkaa tossa ja
Sitä nyt ei tarvi ostaa. Kahvia. Ei tarvi Suomesta tuo kahvia. Täältä löytyy ihan paikallista nekrossalaista kahvia. Do you have a mosquito repellent here? Yeah. Mosquito repellent? Yes, we have. Which one is? This? Yeah, it's benzoylizer and repellent. Oh, nice. Okay. Yeah, mosquito repellent. Ei oo euron tämmönen. Onpa hyvä, kun mä oon niin tykkään mä oon paljon makeampi varmaan maku mun jaloissa, nilkoissa kuin noilla paikallisilla. Tää on joku ihmemerkki tämä aurinkorasva. Oh. Okei. Mäpä ostan tätä myös. En oo ikinä nähnyt, mutta tää on hyvä, jos se Finnbari tai jos englantilaisen muijan Saran omistama paikka sen manilalaisen aviomiehen kanssa. Niin täällä on kaikki siis tip-top hommaa. Okei. No heipä hei pitkästä aikaa. Tervetuloa Tomina Far-videon pariin täältä Dumaguetestä, San Miguelista. Tässä on mun uusi kämppä. Siellä on Tommi, minä asun täällä. Hei. Joo, tässä on tämmöiset hyvät ikkunat. Mä puhun niistä ehkä myöhemmin, mutta tämmönen ihan pikkuinen kaksio meillä. Siellä on lapset ja Aisa tuolla huoneessa. Menet nyt sitä kuvaa. Tässä on minun valtakuntani ATK-laitteineen ja YMS. Inverteri, ilmastointi, hiljainen, tehokas. 2 ulko-ovea täällä. Ja tää koko kämppä tosiaan viilenee tällä yhdellä ilmastointilaitteella. Täällä viileitä täälläkin. Nimenomaan näiden suljettujen ikkunoiden ansiosta. Jääkaappi kuuluu tähän myös. Keittiötä täytyy päivittää. Meillä on 1 keittiö siellä maaseudulla, mutta en mä sitä nyt tänne ala raahaa, niin tästä on uudet laitteet. Mikrot ja toasterit ja pannuja ja kattiloita ja kaikenlaista tämmöistä näin. Mutta siellä sataa. Oho. Tämä oli joku systeemi. Kikka 3 tämä homma. Mä olisin käynyt rannalla tänään, mutta alkoi satamaan, niin ei sinne rannalle sitten järkeä lähteä. Niin tämmönen pieni etupiha tässä. Valot täällä. Tässä mun prätkä, joka on vuokrattu pariksi viikoksi. Mä ajattelin, että mä auto ostan, mutta mulla on ollut pieniä henkisiä ongelmia sen suhteen, että jäänkö mä tänne, kun levinnyt hermot niin monta kertaa tähän paikkaan jo, että siis yleensä ottaen tähän kaupunkiin. Mutta ei kai täällä ole silleen niin erilaista kuitenkaan pitäjää, niin täytyy vaan tottua oikeastaan siihen, että nyt olemme täällä Filippiineillä ja musta on mukava olla täällä. Ja se homma, kun oli Suomessa pitkään ja sitten Thaimaassa, niin asiat toimia. Täällä sitten ne taas saman tien lävähty päin kasvoja, että ei helekat. Mä en välttämättä kirosanoja, mutta liittyy lähinnä tähän kännykkäliittymiä nettiin. Niin netti ei toimi niin helkatin yhtään. Muuta kuin joskus tässä paikassa. Saa jotenkuten on jo kouluhommat tehtyä kuitenkin. Tänäänkin opiskelin koko päivän ohjelmistotestausta tossa ja sain tehtyä kaikki tentit, tekin 3 tenttiä sitä kurssista tänään. Ja tuolla kaupungilla niin kun istuu, niin sitten jostain syystä se ei toimi se sama, vaikka Smartti ei toimi siellä. TM toimii tässä, Smart ei toimi tässä, TM ei toimi siellä, Smart toimii siellä joskus. Niin tämmösiä. Joka välissä pitää ostaa loadia tuolta puhelinnumeron kautta tähti 143 hashtag, niin siitä voi ostaa loadia, jos on rahaa siellä. Jos se on rahaa, niin sitten täytyy mennä johonkin 7-Eleveniin, jossa toimii se laite ja yleensä se ei toimi. Oikeastaan täällä on toimimattomuutta ympärillä aika paljon, automaatit ei toimi, puolet on hajalla. Kaupungissa toimii 1 automaatti lähin, ja on siellä sitten useamman, jotka toimii kaupungissa 20 kilsan päässä, mutta
Ei, 10 kilsaa sinne on vaan. Tuolla matkalla olisi monta automaatteja, mutta on kaikki epäkunnossa. Niin tämmöisiä haasteita tai filpparilla, mutta sitten täytyy keskittyä niihin hyviin asioihin. Eli mulla on tulossa uusi siis kamerakalustoon päivityksiä, että mä pääsen tuonne veden alle sitten kuvailemaan. Se olisi tarkoituksena, tilasin jo kamat siihen. Sitten mä tilasin tänään semmosen asian kuin saunan kiukaan ja saunat. Teltta on hyvin todennäköisesti tulossa semmoista YouTuberilta kuin Kyösti K, niin tuolta Hongkongista, tai sieltä Hongkongin lähettyviltä, ymmärtääkseni sieltä. Niin se on semmonen uudenlainen saunateltta ja hän on tehnyt video siitä, mä voisin laittaa tähän kuvauskenttään hänen video, niin se just se on sama teltta on tulossa tänne. Jos nyt postimaksut saadaan kohille, että se $200 vaan se on jotain niinkö inhimillisempää, vaikka 50 tai edes puolet siitä 200. No varmaan se saunan pykkäistä tähän näin, tohon noin. Ja se kiuas on semmonen 20 kilon kiuas, on saunakivet täällä Suomesta jo ollut monta vuotta. Puukiuas, semmonen retkikiuas, että se voi sitten ottaa mukaan ja telta voi ottaa mukaan ja niin edespäin. Joo, no voisin tää prätkää esitellä hieman, tää on tämmönen PCX-mallinen tavaratila hieman ja tuo on niin hyvä ajaa. Ja se todistettiin tuo prätkän hyvyys jo siinä. Honda-merkkinen tietenkin, että mä ajoin jo koiran päälle tällä pari päivää sitten. Siis ihan kunnolla ajoin, että mä menin 60, niin koira tuli eteen, semmonen katteli ympärille se hurta ja sitten päivässä aikaa vielä, niin katteli siinä, ei tajunnut, että prätkä tulee, niin ajoi suoraan keskeltä. Suoraan tästä kylkilutten päältä ajoi ja älytön huuto siellä kuului sitten takaa. Mutta kun se on homma se, että kun prätkällä sä et saa väistää sitä koiraa, sun ajaa päälle suoraan. Muuten sulle käy huonosti. Esimerkiksi jos mä olisin kääntänyt rattia pikkusen näin, niin mähän olisin ite lentänyt siitä sitten suoraan päälle vaan. Se on se sääntö numero 1 täällä Aasiassa, että koiran päälle ajetaan suoraan, jos ei tajua väistää. Mutta sille kävi huonosti, mulle ei käynyt mitään. Ikävä homma tietenkin. Joo, mäpä jatkan tässä juhannuspäivää, juhannusaattoa itse asiassa. Nyt on perjantai, 20. päivä. Eikö se tänään juhannusaatto? Joo, mä kattelin tuon Hardcockin erikoista, että 3 ruokali ateria, eli suositteli 3 olutta. Oi. Hei. Onpa nätti mekko. Joo, Arjanakin kasvanut niin nopeasti, että puolessa vuodessa oli hurahtanut varmaan 5 senttiä tai 10 senttiä pituutta. Ja Niko poika aloitti koulun tämän viikon maanantai, nyt on perjantai, niin eka viikko ollut hänellä koulua tuolla, esikoulua. Pari tuntia päivässä vaan iltapäiväsi, että silleen helppo keissi. Mutta joo, palataanpa se. Niin, unohtu sanoa, että tää kämpän hinta on 12 000 pesoa kuukaudessa ja sitten on depositti kuukauden. Ei 12 tonnia, semmonen pikkusen alle 200 €, ehkä 175 € tämmöstä kuussa. Plus sähkö on ehkä lähempänä 5 tonnia, eli 80 €, mutta se ilmastointi kuitenkin on päällä koko ajan. Joo, se on Aisa pyörätti mulle perunan muusit tässä voin kanssa. Erinomaista. Mä itse asiassa toin Suomesta asti nuo perunamuusipussit. Ihan Kiimingin S-Marketista ostettu. Ja sitten tämmösiä englantilaisia aamiaismakkaroita tehty täällä Darwinissa, niin nämä on kyllä erinomaisia. Tää Lara, tämä Finn baarin omistaja, niin sillä on tämmönen eri yritys, Smokehouse Darwin, niin tekee kaikkia tämmöstä. Ihan hyvän näköinen makkara se on ja todella maukasta voin sanoa. Filippiinillä ei käydä veittä, vaan haarukkaa ja lusikkaa perinteisesti. Siirtymään ajan syistä. Sama sorkeasta 4. tentti tälle päivälle, eli testauksen automaatiosta. Joo, tähän loppuksi voisin kertoa vähän tämmösiä
mielipiteitä ja fiilinkejä, kun tulin tänne takaisin tänne Filippiineille. Niin mä olen Dumaguetessa tietenkin ollut. Ja Filippiineillä siis Filippiineillä 10 vuotta ja sitten Dumaguetessa niinkö 8 vuotta tai tämmöistä. Tiedän paikan läpi kotoisin. Siirretään paloa tänne vähän inhimillisemmän paikkaan. Joten hirveästi tuttavia, muutama kaverikin jopa voi kutsua kaveriksi täällä, semmoisia luotettavia tyyppejä. Ja niitä on muuten hankala löytää täällä Filippareilla. Siis ulkomaalaisia kavereita, joihin pystyy luottamaan. Mutta on mulla semmosiakin, muutama nuorempikin tyyppi mun ikäisiä. Mutta siis samaan vanhaan tavallaan, että ihan kun ei olisi lähtenytkään, niin täällä se on se meininki sitten, että tyypit ei edes huomannut, että mulla on uusi etuhammas, mutta kyllähän sitten, eihän se on niin tärkeä asia ihmiset tietenkään hammas, mutta on niin tottunut, että mulla hammas puuttuu, niin sitten mä oon silleen, että näetkö sä mitään uutta? Näetkö sä mitään uutta? Sitten, mitä? Sä vaan, klink, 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 klink. Joo, no tuo niin. Sitten monia hullantukin, että voi hemmetti, että mitä hemmettiä tää tapahtuu, Tommilla on hammas. Joo. Se on mukava yllättää tyyppejä tuolla tavalla. Tässä videossa oli tarkoitus olla ihan eri hommaa, että oli tarkoitus ottaa droonikuvaa tuolta rannalta, näyttää resortteja niin silleen kilometrien matkoilta, kun siellä on niin monta resorttia. Ja sitten mennä tuonne yhteen ravintolaan tuonne ylärinteelle, semmoiseen luksusravintolaan syömään, joka on tää Vainatin omistajan uusi paikka. Täällä sataa, niin ei sitä tullut tehtyä. Ja sitten mulla oli tämmönen opiskelu tämmönen striimi päällä, niin mä oikein hyväksikäytin sitä, että tuli tehtyä kerrallaan paljon noita juttuja. Mä näytän Arille ja Jennille terveisiä, että Aisa oli ihan tykästynyt tähän tuliaiskahviin. Että Aisa kysyy multa, että voiko sä tuoda Thaimaasta semmoista detox-kahvia niin laihutukseen. Niin sitten Jenni oli antanut mulle aikaisemmin tämä Arin tyttökaveri oli antanut aikaisemmin mulle tämän tuliaiseksi tämmöistä. Niin se on joku homma, että me filpparit tiedät, että Taimassa saa tämmöistä, että sitä kulma saa täältä filpparilta. Ihan samanlaista ainakaan. Niin kiva tuliainen, oli tosi mieluinen tuliainen Aisalle tuo tuliaiskahvi. Mutta se mikä on täällä nyt eniten ärsyttänyt, ehkä alkuvideossakin mä sanoin, niin on tuo internetti. Koska sitä tarvii joka asiaa, ainakin mä tarvitsen opiskeluihin, pankkeihin, rahan siirtämiseen, ostoksiin, niin viihdykkeeseen, YouTubeen ja kaikki tämmöiset, niin se SIM-kortin rekisteröinti on se ärsyttävin homma, kun täällä on tullut pari vuotta sellainen laki, että jokainen SIM-kortti täytyy rekisteröidä. Sitten mä yritin jotain 10-20 kertaa omalla passilla rekisteröidä sitä, niin hemmetti sitä, että yhtään mitään. Siinä tarvii ensinnäkin hyvän netin, hyvän valaistuksen ja kumpaakaan ei ollut saatavilla. Pitää ottaa naamakuvia ja passista kuvia ja matkalipuista ja hotellista ja osoitteesta ja paluulipuista. Sitten annoin tietenkin Aisalle tehtäväksi rekisteröijä. No hän kyllä otti sen omaksi hommaksi, että meni ostarille ja sitten siellä 3 tuntia kesti rekisteröi ja sitten pari korttia. Niin mulla oli aikaisemminkin tämä SIM-kortti täällä. Useampikin näitä ollut. Mutta se homma, että se eräs irakilainen pölli mun kännykän tuolla Kiimingsä, niin me ei tästä puhu enempää, mutta ne joka tietää, niin tietää. Niin hän pölli mun kännykän kädestä ja päätettiin, että ei tehdä asialle mitään. Se on pieni kylä. Niin mä ajattelin, että se on vain yksi semmonen puoliksi rikkinäinen kännykkä, mutta siinä oli se mun Filippiläinen SIM-kortti sisällä, joka aiheuttanut ongelmia. Esimerkiksi mun Filippiläisen pankin viesti tulee siihen SIM-korttiin. Ja mun täytyy pankissa nyt laittamassa uusi numero sinne. Tämmöstä pientä. Ja kaikki on sieltä tätä asioimista ja käyntiä ja ajan hukkaamista, tämä SIM-korttihommat. Ja sitten kun siihen laittaa sitä loadia, eka kun pitää laittaa sitä jostain käteisellä jossakin 7-Elevenissä
Sitten kun me en pystynyt se laittaa pankin kautta, koska se oli se kännykkä kadoksessa tai pöllitty. Josta rikosilmoitus kyllä tehty, mutta eihän Suomessa tämmöistä tapahdu yhtään mitään, vaikka tekee rikosilmoitusta. Niin se on aiheuttanut hirveästi hankaluuksia se SIM-korttihomma täällä, että mennyt hermot monesti. Niin se paras homma, tähän on lääke. Anna paikallisten hoitaa sun puolesta, delegoi asiat. Ja näin se pitää. Mä olin unohtanut sen vähän niin kuin silleen, että Suomessa ollessa, kun itse hoitaa kaiken, niin täällä se pitää antaa muiden hoidettavaksi. Kaikki tämmöistä vähänkin odottelua ja jonottelua vaativat asiat. Niin täällä on niin paljon ihmisiä, jotka tekee sen todella halpaa hintaa. Jonottaa vaikka sun puolesta maksaa sähkölaskun, jos et pysty netissä maksaa ja tämmöistä. Ja ruuat mä tilaan tänne kämpille tuolta appin kautta, Foodpandasta ne tuo tänne ihan tuonne melkein ovelle asti. Melkein ovelle, koska ne ei tiedä tätä kämppää, ne ei löydä, kun tää on tuonne viidakkopolun päässä. Niin tuonne tielle 100 metrin päähän tuonne ruuat ja sitten sieltä kannetaan sitten. Niin toinen semmonen, mikä oli pieni takas Filippiineille semmoinen muistutus oli, että kun tää on paritalo, niin seinänaapuri niin aloittaa uutisten kuuntelu, filippiniläisten uutisten kuuntelu 6.30 aamulla tasaan tarkkaan. Ja sitten se on aika silleen, että mä kuulen ne uutiset on ihan selvästi tuohon makkariin ja silleen takalogin kielellä ne. Ja ne on semmoista niinku showta se uutiset, että siinä on musiikkia ja älyttää huutamista ja tällaista, niin kyllähän se on syönyt hermoja, mutta yleensä mä sitten nukuu kuitenkin niin sikiästi, että me heräsi siihen, mutta olen muutaman kerran herännyt. Ja sitten laitoin taas puolisoni asialle, että otappa yhteyttä kehen tahansa, että se loppuu. Niin sitten otti vuokraisäntään yhteyttä ja vuokraisäntä otti naapurin yhteyttä ja on se sitten hiljentynyt. Mutta siltikin sieltä häiritsevällä tasolla edelleen. Ja sitten kun ne rakentaa vielä jotain 3. kämppää tuohon viereen, niin sitten sekin vasarointi on päivittänyt. Mutta eipä siinä ole sen isompaa hommaa. Mutta sitä vuohilauma, joka on tosi äänekäs yksi vuohi tuossa. Siis vuohilaumat saa portin vieressä ja sitten muutamia koiria. Ja kukkoja tietenkin. Mutta siis tähän Filippiineillä, että kaupungissa tuolla Pattayalla ei ollut mitään näitä ja Suomessa vielä vähemmän, niin mä olin vähän unohtanut, että miten se on täällä se elämä, mutta se täytyy vaan niinkö, tää on Filippiinit, se on tämmöstä. Se on kaikkialla tämmöistä Filippiinillä, paitsi jos asut jossain Cebussa kerrostalossa tai Manilassa kerrostalossa, niin sitten et kuule ääntä ja mitä korkeammalla sen parempi. Ja sitten pientä päivitystä, että miten mulla nämä opiskelut on edistynyt. Eli mä aloitin tammikuussa 24 ICT-insinööriopinnot. Ja nyt on 1,5 vuotta siis mennyt ja mulla on opintopisteitä kasassa 96. Ja se koko tutkinnon laajuus on 240. Niin on se ihan hyvä se tahisa, että ihan normaalia ja sitä keskiarvo yli 3 kuitenkin. Mä muutamat kurssit niin ryssin tuossa keväällä. En saanut hyviä arvosanoja, mutta mä nyt korotan näistä syksyllä. Et se on helppo se korottaa, kun mä oon ne tehnyt aikaisemmin, niin pientä parantelua vaan niihin projekteihin, asiakirjoihin ja tentit uudestaan, niin sitten mikäli niissä on tentti, toisessa olisi ollut tentti ja pitää vaan parannella sitä opintopäiväkirjaa. Mä olin käyttänyt liikaa tekoälyä siinä, niin tuli kommentti, että voisi mainita siitä enemmän ja sitten enemmän omin sanoin selittää. Niin se on yleinen synti nykyään, että käyttää liikaa tekoälyä. Mä ymmärrän, että se... Mä käyn sitä vähän niin silleen, että mä ekaan kirjoitan itse sen vastauksen ja sitten mä parantelen sitä tekoälyn avulla, kysyn, että onko se jotain lisättävää tai tämmöistä. Mutta siitä sitten pitää mainita joka kerta. Sillä sitä on hyvä käyttää, että eka itse opiskelee ja sitten sen jälkeen alkaa niin parantelemaan sitä tekoälyn avulla sitä vastausta. Mun mielestä on ihan hyvä keino opiskella.
Ja nyt kesän opiskelen niin kuin viime kesänkin, että 20-25 opintopistettä tulee tämän kesän aikana. 20 on se minimi, mikä pitää saada, että opinnot etenee normaalisti. Niin tässä on ohjelmistotestauksen pari kurssia ja sitten on ruotsin pakollinen kurssi. Ja mikäs muu tässä olikaan? Yrittäjyyskurssi. Mä luultavasti alan yrittäjäksi tässä tämän vuoden aikana tai vuoden sisällä sen yritysidean johdosta, mikä mulla on aikaisemmissa videoissa sanonut. Eli tämmönen työnvälitys nettisivusto, semmoisen pieniin hommiin. Niistä mä ajattelin, että jos siitä vaikka voisi jotakin saada elantoa tulevaisuudessa. Ja sitten mikä muu siinä oli? Joku vielä oli. Joo, mutta ei se ole niin justiinsa. Mitäs muuta? Ihana tyttäreni Ariana täytti 3 vuotta eilettäin. Ja tosi kypsä tyttö ja aika pitkäikäisekseen, ainakin tällä filppareilla. Tosi fiksu, aika pelottavankin fiksu. Niinkö näin isänä voi sanoa. Ja se on semmoinen isän tyttö Ariana, että aina ajattelee silleen, että mitä isä tekee ja raportoi siitä, mitä isä tekee. Ja sitten jos mä herään, niin sanon, että manaka tullo papa, niin ootko nukkunut nyt? Ootko herännyt? Sitten mä ajattelin, että manako tullo? Tää on nukkunut. Ja sitten, että likukaa, niin kuin meikö sä pesulle, ja sitten kun mä käyn pesulle, sanotaan, manaka likuu papa. Ja joo, nyt on peseydytty ja sitten kysyi, että onko tukka vielä kammattu. Ja on kyllä isän tyttö Ariana. Että isällä pitää kaikilla hyvin, niin sitten Ariana on myös onnellinen. Ja sitten hän menee tuonne, Nikola alkoi koulu, niin viime maanantaina, niin Ariana menee sinne aina Nikon kanssa, odottaa siellä tai piirtelee omia siellä eri huoneessa. Siellä on 5 oppilasta vaan siinä Nikon luokalla siinä esikoulussa, että pari puolis ulkomaalaista ja muutama filippiino. Ja 2 tuntia arkipäivässä sitä koulua, niin Ariana sitten haluaa olla siellä koulussa myös. Siellä hänellä on kouluvaatteet ja reppu myös Arianalla sinne. Ja sitä ei voi mitenkään muuten järjestää myöskään, että hän haluaa mennä sen Nikon kanssa yhtä aikaa kouluun 3-vuotiaana. Ja se on ihan se vastapäätä se koulu, että siinä on niinku periaatteessa kävelymatka, mutta parempi tuossa niinku valtatiellä on sitten mennä traikilla, eli moottoripyörätaksilla. Ja ei tässä sen kummempaa, että voi sanoa, että hyvää juhannusta sen Suomeen. Nyt on perjantai-ilta täällä. Toivottavasti Jussi ja Filippi saattaa liveen tänään, niin on mullakin jotain katseltavaa. Mutta muuten pysykää terveinä ja älkää hukkuko sinne juhannukseen ja muistakaa tykätä videosta. Arvostan kaikkia jäseniä ja tilaajia. Ja noita pattajavideoita katsottiin tosi paljon, niin nyt tulee vähän rauhallisempaa meininkiä taas täältä Filippiineiltä, mutta oli mukava olla siellä Pattayalla, että sinne kyllä olisi kiva käydä uudestaan. Mutta niin, edemmittä puheitta, niin kiitos katselusta, moi!